Moi fyysikot! Huomenna onkin tärkeä päivä, eli aion kertoa muutaman ihan pienen vinkin, millä voisi saada tehtävää rullaamaan tai ehkäpä välttää pistemenetyksiä. Eli kun teillä on siinä hyvä tehtävä valittuna, niin yrittäkää tunnistaa, mikä ilmiö siinä tehtävässä on kyseessä. Eli onko mahdollisesti vaikkapa tasaisesti kiihtyvä liike vai lämpölaajeneminen vai seisova aaltoliike vai sitten radioaktiivinen hajoaminen. Eli kannattaa mainita tehtävässä selkeästi, että kyseessä on tasaisesti kiihtyvä liike. Ja se on perustelu sitten ehkäpä sille tehtävän jatkolle, mitä te aiottekaan tehdä. Ja kohta 2. Teidän pitäisi valita aseenne, eli millä te lähdette tehtävää tekemään. Eli jonkinlainen mallinnus tehdään yleensä fysiikassa, eli se voi olla voimakuvio, se voi olla matemaattinen mallinnus, eli niin sanottu kaava, tai se voi olla graafinen esitys, kuvaajan analysointi. Eli lukitkaa joku malli, millä te aloitatte tehtävän, ja jos päädytte matemaattiseen malliin, eli löydätte maalista tähän ilmiöön sopiva matemaattisen mallin, eli kaavan, niin kirjoittakaa se selkeästi ylös. Kannattaa myös mainita kaavan nimi, eli tässä mun esimerkissä niin siellä on ideaalikaasun tilan yhtälö. Ja kohta 3. Kun te olette lukinneet sopivan matemaattisen mallin, niin listatkaa selkeästi tehtäväannosta tai maalista löytyvät suureet sekä lukuarvo että perään oikea yksikkö. Ja kohta 4 on supertärkeä. Kun te olette tunnistanut, mitä tehtävässä kysytään ja teillä on siihen sopiva matemaattinen malli, eli kaava, eli yhtälö, niin ratkaiskaa se matemaattinen malli sen kysytyn suureen suhteen. Eli jos kyseessä on vaikkapa ideaalikaasun tilanyhtälö ja tehtävässä vaikkapa kysytään ainemäärää, niin ratkaiskaa se suure yhtälö sen n suhteen. Eli kirjoittakaa selkeästi ylös, kuinka te olette sitä alkuperäistä mallia muokanneet. Eli super tärkeää kirjoittaa toi suure yhtälö ratkaistuna sen kysytyn asian suhteen. Ja kun on tehty hyvät valmistelut, niin päästään vihdoin laskemaan. Eli saadaan syöttää laskimeen nyt niitä numeroarvoja. Näpytetään sieltä tulos ja mietitään, onko se järkevää. Tarkistetaan myös tehtävänanto, että mitä todella kysyttiin ja oliko siellä myös muita kysymyksiä siellä joukossa, mitkä olisi voinut ehkä jäädä huomaamatta. Eli tarkistakaa, että olette varmasti vastanneet kaikkiin kysymyksiin. Ja lopuksi voi kirjoittaa vastauksen oikealla tarkkuudella. Ja vinkit vielä tiivistettynä. Eli ihan ensimmäisenä niin yrittäkää tunnistaa, mistä ilmiöstä on kyse. Ja kirjoittakaa se heti ylös tai vähän myöhemmin tehtävän annossa. Valitse, millä tavalla lähdet tätä tehtävää ratkaisemaan. Onko se voimakuvio, onko se heti matemaattinen malli, eli lähdetään laskemaan, vai pitääkö siinä tehdä graafinen mallinnus, eli kuvaaja. Listaa tehtävään liittyvät suureet selkeästi, eli numeroarvo ja yksikkö. Osan löytää tehtävän annosta, osan voi joutua hakemaan maalista. Jos tehtävässä pitää laskea, muodosta matemaattinen malli, käy hakemassa maalista tehtävään sopiva matemaattinen malli ja tarvittaessa ratkaise se kysytyn suureen suhteen. Joskus tehtävä on niin sanottu suora lasku, jolloin tämmöistä kaavamuokkausta ei tarvitse tehdä, mutta usein kaavaa pitää vähän muokkailla, että se toimii siinä tehtävässä. Lopuksi sijoita lukuarvot yksiköineen selkeästi tähän joko alkuperäiseen matemaattiseen malliin tai muokattuun matemaattiseen malliin ja ratkaise se. Tarkista tehtävänanto, että olet varmasti vastannut kysyttyyn asiaan ja pyöristä vastaus oikeaan tarkkuuteen. Toivottavasti huomenna menee hyvin ja pääsette omaan tavoitteeseen. Oikein paljon onnea ja voimia kaikille. Moikka!